Huomenta. Mä oon menossa töihin. Kello on 7:40. Mulla on 20 minuuttia aikaa. Mä en oo ennen kävellyt sinne. Mutta kun viikonloppu sinne ei kulje bussi, niin nyt on vähän pakko. Suoraan sanottuna mä oon ihan hukassa. Mä tiedän, että se mesta on niinku tuolla. Mutta mä en tiedä, miten mä pääsen sinne. Katsotaan. Tämä on parasta. Mä oon vähän kateellinen. Mun kaveri sai vaan jäädä sohvalle nukkuu sellaisen söpön kundinkaan. Niin ja mun koirakin oli päättänyt mennä sinne sen sijaan, että se olisi nukkunut mun kanssa. Mä oon niin hyvää seuraa. Niin ja lisäksi mä pääsin nukkuun vasta joskus 10. Sitten mä heräsin ekan kerran siihen, kun mies tuli kotiin. Sitten mä heräsin siihen, kun Jaana tuli. Lopulta mun piti nousta 6. Joten mä oon valmiiksi tosi väsynyt. Vähän pelottaa, että miten tässä käy. Nukahdan mun koneen ääreen. Katsotaan. Musta tuntuu tosi hölmöltä jutella täällä yksinäni. Joten mä lopetan nyt tähän. Palataan sitten myöhemmin. Mä oon löytänyt postipalvelua 7. Mun pitäis mennä 9. Joten mä oletan, että mä oon lähellä. Nyt mua suututtaa, kun mä en voi soittaa sille Jaanalle. Mä oon niin hyvä eksymään ja tavalla. Mä oon niinku ihan yksin täällä jossain. En tiedä missä. Hirveen kivaa. Mä kun oon semmonen ihminen, että mä menen aina niillä tutuilla kulkuvälineillä. Mä en halua koskaan mennä millään uudella. Se on vieläkään eksy. Nyt mulla on kello mukaan vartti vaikka. Toivotaan, että mä pääsen sisään. Jollain ei kuulemma noi lätkät toiminut. Tässä on vielä aika pitkä matka. Mulla on maailman huonoin kunto oikeesti. Ei vittu. Mä niin ärsyttää, kun noi bussit ei kulje lauantaisin. Oli muuten mielenkiintoista herätä, kun ensinnäkin eteisessä niin miehen housut roikkuu siellä niinku eteisen henkarissa. Ja muut kamat on levitetty siihen pitkin eteisen lattiaa. Sitten jollain on vissiin ollut yöllä vähän nälkä. Sipseistä on puolet syöty. Ei se mitään. Onneksi mulla ei ole tänään eväitä ja kahvila ei ole tietysti auki, niin mä varmaan kuolen nälkään. Hirveä valitus heti aamusta, eikö se ole kiva? Tuolta tulee joku auto, mä taas lopetan, tää tuntuu niin hölmöltä. Päivä meni tosi nopeasti. Mulla on vaan silmät ihan sairaan kipeät. Niin ja tosiaan mä lähdin tuntia aikaisemmin. Mä niinku tjuppailen täällä jossain mettässä. Täällä menee näköjään junarata. Mulla ei aavistustakaan missä se bussipysäkki on minne Jaana, mutta käskin oletan, että se on ehkä tuolla. Koska tuolla ei näy paljon mitään. Oikeesti helvetti, mä oon täällä jossain mettässä. Mä en tiedä yhtään mihin pitää mennä. Tonne vai tänne. Vittu. Tällainen seikkailijaraminen kyllä niinku eksyy tänne ihan saman tien oikeesti.
haluatteko te kuulla sellaisen hauskan jutun? Tosiaan se kaverin mies, joka sieltä meidän sohvalta löytyi, olikin sellaista sorttia, että se on mua joskus aikaisemmin baarissa yrittänyt iskeä. Tää on kyllä hienoa, kun mä jaan kaikki miehet mun kavereiden kanssa. No eihän sitä tietenkään voi laskea mun mieheksi, mutta siis jotenkin kummallista. Nyt kun tarkemmin ajattelee, niin oikeastaan kaikkien mun lähimpien ystävien kanssa, lukuun ottamatta rouva Teetä. Joo. Niin, me ollaan oltu kiinnostuttu samasta miehestä. Enemmän tai vähemmän. Pari tyyppiä on niinku seurustellut saman miehen kaa. Pari tyyppiä on vaan bussailut saman miehen kaa. Tai muuten vaan ollut kiinnostunut samasta miehestä. Vähän pelottavaa ehkä. Tai sit vaan huvittavaa. Hitto kun mulla ei oikeesti niinku oo kuntoa nimeskään. Niin mä oon niinku, tiedättekö, ihan hengästynyt jo tässä vaiheessa. Ja sit mä oon edelleen ihan hukassa. Mä en nyt taas tiedä, pitäis mennä tonne vai tonne. Ei perkele. Tarttis olla se kartturineiti mukaan. Oottakaas mä hylkään teidät taas hetkeksi ja katon puhelimesta. Täällä mä taas seikkailen. Mut kattokaa kun mä oon hyvä ja siitä pysäkin. Mä en vaan tiedä, että onko se niinku jo mennyt. Toivottavasti ei. Tää on kyllä oikeesti minun perseestä. Tuolla menee niinku teitä niinku joka helvetin ilmansuuntaan. Ja jos mulla ei olisi puhelinta, niin enhän mä ois löytänyt tänne niinku ikinä. Nytkään mä en tiedä oikeesti missä mä oon. Mut ainakin tää on nyt oikea pysäkki. Sitten pian toivotaan, että se bussi oikeesti tulee tähän. Mä oon tosi huono tässä. Siis kun mulla ei oikeesti oo mitään asiaa. Musta tuntuu, että mun bussi tulee, mä taidan lopettaa, koska mä näytän tosi ääliöltä. Ihan yhtä ääliöltä kuin kuulostan mua. Hyvää huomenta. Nyt on sunnuntai-aamu, kello on vähän yli 6. Ja mua vituttaa taas ylläripylläri. Ensimmäinen bussi lähtee tälleen kivasti 6.13. Joten mä oon jo niinku automaattisesti myöhässä. Sitten koska mun juna lähtis niinku. No sit mä joudun odottaa vielä metroa. Koska ensimmäinen metro lähtee vasta 6.25. Jonka takia mä myöhästyin junasta. Joka lähtee 6.38. Enkä mä voi mitenkään käritä siellä, koska mä oon vasta 6.38 siellä. Eli mun pitää taas ottaa joku random bussi. Sitten mä taas eksyn johonkin, kun mun pitää kävellä reilu kilsa. Vittu. Ei oo kyllä ihmisen elämää tämä. Tässä sitä nyt sit ootellaan bussi. Onneksi Jaana oli eilen kiva ja tarjosi mulle pizzaa rankan työpäivän jälkeen. Sain vielä suklaapatukan jälkkäriksi. Mua naurattaa kyllä edelleen se eilinen. Tai siis se tyyppi, jonka kaveri raahasi sinne meidän sohvalle oikeesti. Onneksi ei tunnistanut mua. No poikarukka tiedä vieläkään missä vie työnsä. Tosi kiva. Taas tuolta tulee joku mua taas hävettää.
Täällä sitten ollaan taas Ilmalassa. Kello on 6:47. Mun piti juosta taas junaan. Mä ehdin siihen just. Ja nyt hengästyttää ihan pirusti. Mä olin ihan varma, että mä sain jonkun sydärin, pisti rintaa sen verran paljon. Vielä ollaan elossa. Mä tossa matkan varrella yritin miettiä, mitä mun piti sanoa, mutta jotenkin mä unohdin sen jo ylläri. Tiedättekö, mä ajattelin nyt niinku ihan tylysti kävellä tosta niinku tien viertä, niin sanotusti. Mä en lähde kierrää tuolta. Katsotaan jäänkö auton alle. Ei kai sunnuntaisin lipupoliiseja. Ne ei välttämättä tykkää, kun kävelee tälleen autotien reunalla. Mulla on taas sellainen oksettava olo ja mä vähän pelottaa, että mitä tapahtuu tai mitä on tapahtunut. M oli yöllä kadonnut sillä aikaa, kun mä olin nukkunut. Mä heräsin siihen joskus 11:30 aikaa, että se ei ole kotona. Ei ole mitenkään kauhean mukava tunne, voin kertoa. Sitten taas kauhean ahdistuspaniikki, että missä se on ja kenen kanssa. Ja oikeasti mä tuun hulluksi. Ja joo, mä tiedän mitä te ajattelette. En tarvitse teidän saarnaa asiasta. Kattokaa, mä löysin tien. Yes. En mä kyllä ihan 7 kerkeä tänne millään. Onneksi on kuitenkin tämän verran lämmintä ja valosaa talvella. Mä en pystyisi tähän kylläkin maailmassa. Tuntuu, että nytkin nukahdan pystyyn. Vähän mietityttää, että miten mä ton ensi viikon jaksan. Mut se on kyllä varmaa, että ensi viikonloppuna en tule töihin, vaikka pyydettäis. On tää sen verran hullua, että saa niinku yli tunnin matkustella. Ja sit joutuu juoksentelemaan täällä pitkin poikia. Mun kunto ja kroppa ei vaan kestä tällaista. Mulla olisi taas ensi viikon, maanantaina eli huomenna on terapia. Ja sitten perjantaina, mä en tiedä, toi Jaana oli taas lähes viikonloppuun bilettää, että mun pitää varmaan meikata se taas. Et toivottavasti se menee vasta lauantaina, koska perjantaina menee aika myöhäiseksi. Kun mä oon tosiaan vasta joskus 8 jälkeen sit kotona. Siinä menee aina pari tuntia, kun se laittaa. Pitää aina säätää kaikkea muuta siinä välissä. Nyt musta tuntuu, että kuolelle. Sitten mun taas kauheasti piti ottaa eväät tänään, arvaa muistinko. En. Joo, no mä yritän selvitä tonne töihin. Mä kerron sit miten meni. Onpa taas tyhmä lopetus. Mä aina aloitan jotenkin silleen hei taas tai et niinku mitä järkeä, kun te katsotte tähän pötköön. Ai vittu. Oon mä kyllä kans yksi idiotti. No ei se mitään. Jatketaan. Kattokaa, täällä ei ole yhtään autoa. Normaalisti tää on niinku ihan täynnä. Tähän aikaan niinku arkisin. Eilenkin täällä oli muutama auto, kun mä tulin, mutta täällä ei niinku ole mitään eikä ketään. Hirveen kiva. Ja on tasan 7, et en mä pahasti myöhästynyt, pari minuuttia vaan.